runkosarjassa JYP 8, Ässät 9, kuitenkin 15 pistettä oli eroa. Ja runkosarjassa nämä kaksi joukkuetta pelasivat todella maalirikkaita otteluita. Ja Pesonen tulee sitten alivoimalla hyökkäyssuuntaan, pyörittää peliä Petrus Palmun kautta. Hyvin liikkuu nyt alivoimalla kiekko, kunnes sitten Tyler Spink ottaa sen haltuunsa. Spink. Laidalta Valtteri Piila ja Mäki ja upea maali! Tyson Spink vie Ässät 1-0 johtoon! Iiro Veemanen tuulettaa kotistudiossa! Sormet toimivat, kädet toimivat, patapaita johtaa 1-0! Sekunnit kuluvat, pitää laukoa! Yes! Se on iso ryöstö! Tämä oli kyllä ryöstö. Se syntyy nimenomaan Iiro Lehmasen pelatessa patapaidoilla ylivoimaa ja Tyson Spink. Oli vaan avausottelun ainoa maalintekijä, kun tulee paikka ja alivoimalla! Harri Pesosen JYP pistää taululle avausmaalin! Tyler Spink pyöräyttää! Tyson Spinkin laukaus. Tämä on tuttua kauraa liigajältä tältä kaudelta! Ja missä kiekko? Veemasella ei onnistu! Ja Veemanen pomppii kuin kenguru siellä omassa studiossaan! Ja onnistuu maalin teossa! Tyson Spink tasoittaa 1-1! En tiedä kumpi oli upeampaa, Iiro Veemasen pyöriminen tuolla omassa studiossaan. Mutta niin vain ne pyöräädykset auttavat. Ja Tyson Spink tasoittaa tämän ottelun 1-1. Ja lisää tulee nyt Veemanen kurittaa. 10-28 pelattu ja numerot 2-1. Joten nyt sitten Harri Pesosen suuntaan semmoinen homma, että jäähylle ei kannata mennä. Tyson Spink 2-1. Näin tulee jälleen JYP. Ja katsotaan, mikä Pesosen ratkaisu. Loistavaa pelaamista puolustukseen Veemaselta. Hän pistää siinä Jyri Marttisen jääpintaan! Ja tasoitus 2-2! Kouvolan Susi Miska Siikonen! Ja Pesonen tuulottaa 2-2! Sitten jälleen Pesonen kääntää nyt hyvillä levityksillä hyökkäysalueelle sisään. Ja tuo on ehdottomasti se pelityyli, mitä Pesonen on avausottelusta pystynyt parantamaan. Mutta ei vielä riittävästi. Maaliahne. Tyson Spink laukaa ja on hurjassa vireessä. Kanadalainen on hurjassa vireessä. Iiro Veemanen tuulettaa pikkupumput sieltä. 3-2. Patapaidat siirtyvät jälleen johtoon. Nämä mennään sitten jälleen tasaviisikoin. Vähitellen 4 minuuttia erää jäljellä ja loistava rystylaukaus. Tasan 3-3. Julius Honka maalin tekijänä. Harri Pesonen käskyttää JYPin jälleen peliin mukaan, ei anna mitään ilmaiseksi. Pesonen katsoo, mikä on pelistrategia, jälleen levityksin tullaan. Jarkko Immonen, Julius Honka takaisin Immoselle ja takatolpille, haetaan! Jarkko Immonen! Ja nyt sitten maalimäärät alkavat muistuttaa niitä määriä, mitä näillä joukkueilla nähtiin runkosarjan osalta. 9 täynnä. Patrik Siikanen, mikä syöttö! J.P. Hytönen, vanha kapteeni on paikassa! Ja Pesonen haluaa viedä tämän sarjan 3. otteluun. Ja vielä tulee, se on korkeampaa kosmetiikkaa! Julius Honka, illan toinen maali. Sillä ei nyt ole mitään merkitystä. Ei ole mitään merkitystä sen kummemmin. Oli tiedossa jo, että tämä sarja menee 3 otteluun. Viimeinen aloitus. Vähitellen. En tiedä kuinka paljon sitten tässä tilanteessa Iiro Veemanen on siimaa Pesoselle antanut. Kuunnellaan, tuleeko sieltä kommentti. Sitten Tyler Spink. Onko velipoika mukana hyökkäyksessä? Valtteri Piila ja Mäki 1-0! Veemanen tuulettaa. Patapaita iskee vierasmaalin. 2013 Suomen mestari patapaidasta. Tyler Spink kääntää velipojalle ja Spinkin veljekset!
Se on sitten sitä kaksosten kemiaa! Tyson Spink syöttää ja Tyler Spink maalaa 2-0! Kiekko päätyy. Pesonen ei sitä riistoon pääse, mutta ottaa kiekon hyökkäysalueella. Rutanen kääntää! Loistava kavennusmaali! Julius Nättinen 2-1! Erinomainen riisto hyökkäysalueella. Harri Pesonen käyttää tämän hyödykseen. Nopea kääntö Rutaselta. Aleksi Rutanen syöttää, Julius Nättinen maalaa. Saman tien kuitin paikka tulee! Maalin jälkeinen vaihto, Pesonen on jäässä! Mikko Salmio nostaa 3-1! Valtteri Piilajamäki, tasa viisikoin ollaan. 2 minuuttia. Ja Harri Pesonen tietää, nyt on kiire. Nyt on kiire operoida. Nyt kun on sen näköinen tilanne, mistä se voitaisiin rakentaa. Tyler Spink, Salmio, yrittää maalille. Viimeinen minuutti käynnissä, Porin ässä tiskee, Veemanen tuulettaa! Ai että mikä maali, se on ratkaiseva maali! Puolivälierä vaiheessa vastaan Oulun Kärpät runkosarjan voittaja. Vielä tulee! Vielä tulee Sami Lähteenmäki ja lataa ja Veemasen ilme vasemmassa kulmassa ja semmonen, että näin täältä tulee ja patapaita menee jatkoon tyylillä. Pesosen osalta täytyy sanoa, sarjan toinen ottelu oli erinomainen. Se oli upeaa ilotulitusta, se oli voittoottelu tiukassa paikassa, mutta lopulta sitten Vehmanen kerää itsensä. Ja näin summeri soittaa. Porin ässät jatkaa, kuunnellaan. Virtuaali kättely. Onneksi olukaan. Kiitos, kiitos. Se oli rehti ja reilu sarja. Oli kyllä.